ja ylivoimasta, eli no niin, PVS viiva X. Värittiin me kartan äsken. Okei. Käs meillä menee. Kaksi pättiä tuonne. Yksi pätti käy vähän tuolla. Otetaan 113 tänne näin. Ja viedään ryssät tänne. Hammais 1-2. Time to roll out. Tää on nyt ensimmäinen APCR, kun ennen kuin varsinkin nähdään vihollista, kun ite en tosta hiitistä. Koen, että se menee niin paljon teloihin, yömmäs. Sitten ryssämerikoitte pitäisi saada tuonne ihan vitusti kylkeen ammuttua kuulaa. 113 ja voidaan lähteä täältä etenemään pikkuhiljaa. User joined your channel. Ei vittinyt sinne ampu enempää, koska täällä näyttää ne merikoit tuleva päälle. Markkikin ampu näköjään meikäläistä. Nyt en huomannut katsoa missä nyt arvo. Vaan hevit vaan lähtee noitten hevien kimppuun. Ja ryssät vaan täältä painaa noitten päälle. Täältä ois kyllä hyvä ampumata. Vien kylkeen. Juu, mutta mennään. Tuolla on toi yksi pätti vielä meidän sen pätin päällä. Meidän hevit kuitenkin pärjää niin helvetin hyvin tuossa. Pätti lataa. Pommitus. Hevit vaan nyt kunnon pusku sinne päälle. Otetaan se yksi pätti tänne auttamaan. Otetaan ne low pätti. Oi vitsi. Ei se low hope 74. Joku. Hipstekki ota vähän kauemmaksi niistä. Siinä olisi levulla ollut se 74 pari. Tuli takaa. Tuli tuonne. Näyttäis nyt ensimmäinen peli kääntyvä meidän puolella. Tarkistetaan jo nauhoitus on päällä. Heveellä nyt vaan vauhtia sitten tuonne. Itse vaan, ei vaan tänne näin auttamaan näitten kanssa. Joo, katsotaan. Lähtikö mä tikkiä ottaa sinne? Ei vaan hevit käppi. Just kahvina lähti on lähes. Tulee jojooloja. Täällä on pari melkein vansotti niitten medikasta, niin ei muuta kuin käppiin vaan. Kun kaks pättiä sai ottaa resettiä hoi. Tänne päin voi lähtee 113 ja 113 tuonne päin. Se takana melkein full HP 113 lähet tänne päin. Joo, ottaa. Mikkisen luokse se käppi siihen. Jonttori on ihan liian keskellä siinä. Takava meidän päteellä sen päteen. Tuosta väliköstä. Päättä sen vihollisen pätin pois sieltä osuutta siihen kiinni. Resettakaa se pätti, se on menossa resetille. Pysäyttäkää se. Elikkä se oli autoreitsi, oli siinä. Elikkä tuo se sain pois, 2-1, ja käppi läpi. Eli ensimmäinen rundi PVSX:ää vastaan tuli voitto. Se on ihan hyvä alku tälle. Eli mahdollisuus 4 peli suoraan voittoa elää vielä. Tonni 300. Oho! Kipa kartta.
Voit kokeilla kai ekroa. Okei. Okay. Älä pois, lähet. Eli me pidetään 3 pättiä. Meillä jää vain 3 1 1 3:sta. Sitten 2 stringiä. Vaihdon. 2 stringiä, huikata, nyt puhutaan asiaa. Vittu, että mä etin sen tuolla. Sillä jo kolme. Ja Maxilla jo. Eikö se iske kolmellakin kyllä? Mitä pitää ottaa? Kolme streetwalkin. Otetaan se 3 1 1 3:sta 2 stringiä, loput ryskimedii, 3 pättiä. Meillä on nyt 3 stringiä, mutta eikö se iske niilläkin kyllä ihan yhtä? Ei. Kaksi, yksi, yksi, kolmesta liikkuu. Yksi vielä. Monta piti olla? Kolme. Ottaa se stanili. Joo. Okei, eli porokorva. Seuraava karttamme. Tää on taas ketäs. Mikä ajatus tosta pikkukartalta mietittynä? Ihan selkeästi avointa pelaajasta. Riippuen niin vihollisen lainapista. Mitäs sieltä nyt sit löytyy? E5, tommonen peruslainappi. Elikkä stringit tonne. Me otetaan yksi pätti pyörähtää tänne. Me viedään. No en kerran näkemään, mutta mä en enää. Kaikki ryskit ottamaan heti tänne ja yksi, kaksi pättiä tosta yli. 1 1 3:set otetaan tähän. Haameis, otatko tosta keskeltä? Mikä stringeillä oli, kun en kerran lataamaan siihen? Tää on puskas. Ihan perus. Ykköskakkoslinja. Juu. Jees, selvä. Ryskit vaan otetaan 3 tänne, sinne pätti mukaan, loput ympäri. Mitä saada 13 tekee? Ne jää siihen keskelle. Mäkään ainakaan aivan vierekkäin istumaan jostain 13. Juu, ei. Otetaan 113 se tähän kohtiin näin. Mihinkä nää takaisin kääntyneet ryssämedit? Otetaan ne tänne näin taakse ampumaan. Pitäisikö tohon E6? Otetaan, siinä voi yksi pätti, kun meillä on yksi pätti täällä. Valoissa. Tai sinne yksi pätti. Mä tulin trusupaa siellä valoihin. En oo tullu vielä. Kui puskis, mä en tiedä, niillä on tuolla varmaan tuolla. Pistäkää medikat tänne näihin puskiin, mitä tuolla on ne blindi. Juu. En oo ite valoissa ollut, mutta. Lähinnä toi niinku GH1 tuolla ihan ylällä oleva. Olevat puskat, jos sinne sais. Menee pommitusta, mutta harmi kun ei näkynyt vaunu enää. Se on se mäki siinä edessä. Ei nähty miten osuu.
Ei se varmaan etäältä tuosta apua. Arvioidaan sit vaan, kun näkyy seuraavaksi heviä. Se oli kyllä vähän... Nyt vaan pitäis... Meillä on niin hyvin mappikontrollipaloja, kun saadaan vaan, meidän pitäis saada niitä lahoteltua hyvin. Tuo keskipäti, jos ois pois, pitää vielä on siellä yppu. Nolla punaisen viivalla on joku ykkösinjas. Nää mitä? Ajatetaan yks pätti tuonne. No nyt ajautettu vähän ahtaalle. Artikoitti blindata. Tai sit jos ne tietysti näki ton 113. Nyt vaan linjoja mistä pääsee ampumaan. En oikein tiedä kuin pitkälle. No pitusti. Otetaan sillä lailla, että hipstekki saa ampua jos se näkee ja mä oon sitten jos tulee vähän lähemmäs. Voidaan ottaa toinenkin pätti tuonne. Me siirti ykköset aika vitusti midi. Mennään hakee pätti. Joo, nyt vaan otetaan röyhkeästi tänne päin, jos ne lähtee hakee. Ryssämedit pitäis päästä ampumaan noita. Ruotsin TD. Joo. Nyt vaan hevit tonne ja medit täältä kans. Nää Ruotsin TD:t vaan lähtee tänne Ruotsi päin. Ruotsin TD on siellä jossain. Otetaan tuo ekaa, mikä tulee tästä autorakeakuire. Juu. Stringenä menoi jo kolme hevin. Kyllä. Mä otan sitten, no menee niin. Vähän fullima teellä. Mennä. Alle puolessa. Pätti, pois. Tappakaa tuon pätti, kun niin stringillä on jo sit. Vanhoit ei oo. Ja arti pois. Saat se kuire sen vansokin sieltä. Läh. Nyt vaan yksi medikka noit spottailemaan sitten. Tuo on telois. Sitten vaan tuot noin kaksi viimeistä pois. Tuntuu, että koko peli on ollut telois. Aina kun joku ampuu, niin saatella. Arvatkaa muuten, kenen päällä se taas tuli sen saatana niitten isku. No Jonttorin päälle tietenkin, ne on luulleet, että sä oot joku merkittävä pelaaja. Älä muuta sanoa. Se on ihan pyöri. Viime päiviä ei näitä matseja, niin kuinka kertaa mä olen ottanut sen. Nyt kun sä oot laanin komentaja, niin ne haluaa aina sen strikata, ne luulee, että se on joku hyvä pelaaja. Ei nyt parempaa tietoa. Niin, tai sitten se käyttää strikea. Niin ne luulee, että sulla on strikeet. Jonttoria on nyt, joka istuu paikalla. Niin, Jonttori joku skaväistä. Vittu, mä olin kärjäs menossa niitten E5-osten päällä, mutta niin sit tuli strike siihen ja lähti puolet hipoista vittu. Ja sit tuli pakko lähteä vastaan. Kaks pelin voittoa tässä, PVSX:ää vastaan. Joko nyt saa laittaa maussa? Mä sen fiksi. Okei, sieltä tuli himmeli jo toisena. Ja sit sieltä tulee tundra. Elikkä me otetaan selvästi 2-7. Sitten me otetaan
3 euroa 3. Vähän vaihan kans noin. Sitten me otetaan... Nyt on 5 E3. Eikö tää huusi hep? 3 ensimmäistä, tässä on hyvä. Ei matrisi noi. Laitoin just no trade, kun joku siirti mut. Noi, ei mä saisi 7. Tuonne ylös on helpompi kattoa. Sitten me otetaan... 4 maussia. Ai autrakehalla. Otan maussin sitten 4. Siellä on jo. 5. Nyt on vasta 4. Siellä on 5. On jo, joo. Sano vaan seuraavaan vaiheen sitten. Sitten pidetään noin 2 pättiä ja loput VK:ta. Ei löydy. Ei, etu satkulla vetä. Kautta satku. Kuka se siellä huuteli? Joku tuleva säiliöpelaaja veikkaisin. Mm-hmm. Mitkä on VN tällä hetkellä? Veikkaisin, että karvaa alle 4 kiloa. Aivan. Saattaa se olla jo ylikin 4 kiloa. Rupes noin hyvää ääntä kuulumaan. Niin siis syntymän, joo, se voi tossa vaiheessa kyllä jo olla aika isot. Kehityskaari voi olla aika kova tällä hetkellä kuitenkin. Elikkäs me tehdään niin. Otetaan tuohon 3 euroa. Sitten tähän 3 euroa. Sitten me otetaan pätit ja VK:t ja issi 7 hillille. E100 ja maussit jakaantuu tänne näin vähän tähän alueelle. Pitäskö minun jokkari mennä tuohon oikealle, kun minä olen täällä? Sekin menen oikealle, koska mä oon tässä ensimmäisen. Tuosta jos joku kahtoo, niin nähdään saman tien tuo noin. Juu. Mä voin E100 käydä kurkkailla sitä talon välistä vittu. Pätti. Valoihin. Tehän niin, että James on vielä, ei me sinne esille, vaan Hatsi on niinku vaan spotterina siellä. Vähän haiskahtas hillipuskulla, kun 350 pertaa. Apukkaat tuohon autossa kuolella, kun täällä on maussilla vittu, kun heta apu sähtyy tuohon. Apukka se auto on. Omaa peliliikettä tähän, että mä pystyn tuon. Hillille täräyttämään. Nyt vaan itse. Issi 7 ja pätit sinne. Nyt hakemaan noi pemaarit. Jät tulee paljon. Joo, mut siellä on hipareitakin. Nyt vaan nämä eteenpäin nämä täältä. Vertat lattaa. No niin, sit on teillä aikaa tappaa, niin... Nää vaan euro vitos ihan vitusta. Mut ei lataa kauan. Ei lataa enää. Juu, meillä ei... Meitä on tää E4 päälle tästä välistä. Emme kannata jää risti tulee sen kanssa. Lopetetaan tää nelonen tästä. Käydä sen poikittaa teille. Niin.
Nyt vaan nämä puskee tuonne. Kuka mukaan tänne, älkää jääkää siihen kannalle. Siis täältä pitäis saa perseeseen tähän kanssa tankia, tähän T-liitillä. Mä ymmärrän, että tässä enemmän voimaa kuin tässä näin. Siellä kaksi. Siellä kohta käppi soi. Kyllä. Tää oli nopea. Miettii, ettei hölmö, kun meni etten me ei oskaan nyt tarvitaan. Ei. Resettää kertoo mikään täksimeltä. Jaka on hyvä. Jos sitä vielä tuurilla ehtis käpiin laittaa päälle. Ei sitä ei. Ei ehdi enää, kun siinä on 33 ensin. Just nyt, niin se vois pitäis olla. Joo, ja enkä resettiä tuossa heti tarjolla, niin ei voi vetäkään. Ei. Tietysti himokas laukaus sitä keskikadulta omaan peissäsi. Uskomaton tuuri. Kirkon taakse. Niin, se on ihan jäätävä. Esimerkiksi on korjattavissa, se on hyvä. Se on itse asiassa aina ihan oikea ratkaisu kyllä. Tötteri tiedä vaan rahaa sillä. Nappasivat nyt himmelivoito sitten. Ei siinä ollut ollenkaan linjan tyyppistä. Katsotaas mä... Hyvin pääs lätkyttää siinä puskussa. Se on meihin päin taas tuo purohoro. Eli ne vaan niinku tuli sit sen mäen yli. Ja puolustetaan. Eli sama lineappi kuin äsken. Saanko ottaa 140 tilalla se 6-2, mulla on niin paljon parempi miehistys. Me puolustuksessa se menee. Täytyy kyllä rehellisesti sanoa, että mä en niinku ymmärrä ihan tarkkaan, mitä, niinku, mitä todellista käytännön euroa on 6-2, 140 ja 907. Ne sai kaikki buffia, tai 907 sai buffia. Tällä hetkellä ilmeisesti kaikki... On se 6-2 selvästi kankeempi. Kovin toi 907 tällä hetkellä. No riippuu, mihin tarkoitukseen se laitetaan. Jos laittaa niin esimerkiksi muikkuverkon painoksi, niin on se hyvä siinäkin. 6-2 on paras huldaunissa. Tää torni käyttää. Kyllä 6x2 on paljon parempi kuin mikään muu. On. Taas äkkiä näinkö. Hetkonen. Eikö tossa ole? Ei keri näkemään. Missä kohtaa oli? Eli me otetaan... Yksi pätti tänne spottaamaan, viedään kolme ryssämedikkaa tänne, yksi pätti tuosta yli ja yksi ottaa keskeltä valot. 1-1-3 otetaan tänne näin. Loput ryssämedit viedään tänne kanssa ampumaan. Eli nämä kolme raa toisella puolella jää vaan tuohon. Ames, meitä puskaa vai? Nää kolme jää pitää isolla numerolla, niin voi tähän ampuille. Juu, mitä jos sieltä ylittävää pätti tulee. Nyt vaan ryssää tonne, jos saa noihin kuuli. Kolmas peli, neljä. Tuolta tuli medikan kulaa aika paljon äsken. Juu.
ottaa vähän varovaisemmin noita spotteja. E5 on kyllä nähty täällä, joten ne on varmaan kakkoslinjassa. Mulla lakaa. Ainoa, ketä osuu siihen. Okei, mulla on tämmönen laser-ase, mutta... Lakaako muilla? Ei. Joo. Ei. 12 pingiä, 20 pingiä, eikä nyvii okei. Ei larkka. Sitten ampuu, mutta ei osu. 60 pingiä, mitä hän normaali. Siis ei mullakin pingi ihan normaalissa, mutta vittu mitään lakaamista. No se on samaa niinku mulla ja Maxilla oli siinä yhdessä pelissä. Onks sulla artistissa toinen modi käytössä, kun sulla tekee sitä? Ei tää tekee ihan missä vaan. Okay. Tässä on paska pyöriä, niillä on koko ajan pre-aimi tuohon keskelle. Joo. Juu. On paljon. Niin on meillä, kun me ei osuuta vaan näköjään. Tuo päätti pitäis kuolla sateloissa. Oi vittu se koresetti. Asuu johonkin muuhun vaunuun. Tila todennäköisesti euro vitosii jossain tuossa takana piilossa. Kataa kumpi. Car Game Lucky, moro moro. Tässä on Advanced Strongholdit meneillä. PVS sää vastaan. Vai meni. Tämä meni komentaja rikki tuolla pätille. Kerin nyt tajuumaan kumpaa suuntaan. Ja se tän päivänä. No mun mielestä en mä oo kyllä tehnyt sitä vielä kokonaan, mutta en mä oo paljon randomia kerinnyt. Se on mun mielestä laitilla. Oikeastaan kasitierin laitilla, niin se on, pitäisi olla sillä suht helppo. Nyt ei tullu enää päätti. Taas samanlaista lakausta. No, tuleeko se tosa ylös? Vähän vaikutti siltä, että... Jees. Jos sieltä tulee enemmän medikkaa, lyödään kaikki medikat tänne. Kaikki medikat tänne ja viedään 113-setkin sinne. Takaa vai? Takaa. Tuolta. Ette sit yksikään. Jääni on ikkuna tosta. Ei pois noa mediksi näin näköjään. Miks noi medikat ei vittu saanu meidän medikoilta tuolta yhtään vitun kuulaa? Tulee euro vitosta tuohon rasori. Ei se tuo kaveri kävi. Nyt sitten vaan takas ja ympäri. Eurovitonen teloissa. Porjas perhe. Nyt se on permateloissa. Se on permateloissa. Nyt vaan tänne koko voima takasi. Jätetään ne kolme medikkaa taas tonne raiteille. Ne pystyy tätä puolta holdaamaan. Tästä alapelistä läpi. Tuli pommitus. Ei vittu se tästä teloista. Nyt tulee aika aggressiivisesti ykköseltä. Joo, ne tulee nyt tyhjentää tää ykkösen. Kyllä, kyllä. Juu. No meillä pitäisi päästä tänne hyvään asetelmaan. Nämä medikat pitäisi pystyä tänne kanssa ampumaan. Olis Ruotsin teeriä. Joo, tapettaa Ruotsin teeriä tässä close combatissa. Pitää saa muutakin kuin ylitykkeet tähän paskaksiin. Tässäkin kerkesi saamaan 3139. Joo, täällä on vitosta täällä ja täällä. Mut siinä oli pieni törmäyskurssi, kun Hiptek oli tuossa takana, noinkin lähellä. Mutta 3000 on ihan hyvä. Enemmän olisi voinut kyllä saada, mutta...
Jaha, meillä on näköjään luhistunut kaikki muut. Nyt tää menee aika selkeästi. Selkeästi meni PVS:n puolelle. No joo, tosa oot Car Game Lucky, oot oikeessa, että jos häviää joka peli, niin ei voi saada. Et se on kyllä ihan totta. Et siinähän tarvittiin kumminkin voittaa se peli. Voittaa peli top 3 expoilla. Se on tietysti kyllä. VG pistää jokin viimeisiä päiviä, että tuo voita 50 peliä. Miten se? Ne ei saanut ne medikat kuulaa tuolla isoilla numeroilla, kun meillä oli 3 medikkaa siellä ampumassa. 3000 miestä. Me ampui ensin niitä taloja hajalle siitä edestä. Mitäs pätit sai? 3200, tonni 200, tonni 500. Ja alus ehtii hoitaa. Oma linja kunto. Heija. No heijäkin Arti jäi loppuun aika huonoille. Ei vielä. Mikäs nyt sitten on murovankka? Eli me otetaan ihan puhtaasti. Mä veikkaan. 3-1-1-3 loput medikka. 3 pätti. Misäs nyt on tosasta 40. Katsotaan ne mitä tarvii. 3 pättiä jo siinä. Oliko se 3113? No siinä on 3. Ketä ampu? Sinäkö ammuit? Mutta joo, 2 kertaa tuli semmonen melkein 30 minuutin, että vaunut pomppi satoja metriä. Se on se 50 metriä vähintään vihollisella, kun ne liikkuu. Niin mä en tiedä, silloin kun se edellinen pokoiva pelaattiin, niin mulla kans oli semmosia pikkulakipiikkejä. Kuulet ei ihan mennyt minne piti. Lähti niinku vähän myöhässä se kuula ulos. Okei. Olisiko tää nyt hetkonen, me voitettiin eka. Mulla oli siinä edellisessä Advanssassa Mountain Passissa varmaan joku minuutin ainakin sillä, että se vaan niin luisti vaan hiljaa äskeiseen kuntajana välillä. Ei pystynyt tekemään mitään. Sen hyökkäyksen nyt voitti tuon äskeisen paikan. Et 1 tai 2 peliä tässä vielä. Mutta tämänkin jälkeen alkaa siitä on foi, kun kolmas Advanssedi. Tähän voisi nyt. Henkkaa viimeiselle minulle sekunnille asti ja se veikkaa. Tarkistaa tuolta. Foorumi puolella onko siellä? Hetkonen, mikäs tommonen on? Okei, se siitä pois. Yhdellä pätillä varovaiset valot täältä. Sitten koko muu porukka, otetaan tämä puoli voimakkaasti haltuun. Mä otan valot. Right, oi right. Ja autorakel on Centurion AX. Oi right. No, nähdään mihin sekin vaunu pystyy. Alkoko peli? Alko. Ollaan jo. Tai siinä vaiheessa, kun kysyit. Ja kun mulla näytti jo hetken aikaa tuo nollaa kello. Päätyyn asti. Me otetaan tämä puoli aggressiivisesti. Siinä ne medikat saman tien pois. Mä
Koitetaan nyt sen pätki sitä ensimmäisenä, kun se on kuussossa. Siinä saattaa hypäkönen pois. No, 600. Ei jää Pemarre crossfitti, mennään vaan tänne toisen tulos. Alempi ei vito. Nyt vaan Pemari. 50 Pemari. Low HP. 50 Pemari siellä. Se on 4-3 vaan. Puore pätte vasemmalla. Sai ammuttuu tuossa. Se Pemari kieltä se loppari. Juu, nyt vaan se vansotti Pemari pois. Sitten siellä on low HP 140. Pemari on ampunut yksi enää jäljellä sille. Latta. Nyt tuo 140. Kummalla on parempi arti. Palaa, voi harmaa. Ai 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 ai. Ketäs siinä on kuire vastaan? Zuu M14. Ai ai ai, kaksi. Ai kuire ostele vassu. Mihin vittu se kuulee? Täh! Kaks putkee feelasta oli aika paha. Tosta oli... Mä olisiko se saatanan telan kasin? Ei kun sun maahan. Tässä olisi nyt mahdollisuus se... Oliko se sitten YouTubessa viimeisen... Vielä niinku ylempää osaan tähtäisistä ja vaan nuo takkaan. Advancedi, missä Hasi veti artilla vihollisen pätin pois. Tällä kertaa olisi 140. Se on kyllä kans one-shotti. Sitten se olisi arti vastaan arti. Tuossa olisi ollut pari rämmättävää vaunua, mä kattelin. Tuossa on nopeammin hengiltä. Joo, niin siinä olisi ollut. En tiedä, sanoisin, että varmaan tulee täältä A-linjaa pitkin tosta. Tulee valottelemaan artille. Ei toiminut pitkäpäin. Jaha, nyt sen teki toisinpäin. Arti, se Artilas pottaa vittu. Vittu heitti liikkeestä vielä. Pääs ylältä ampua alaspäin. Mutta miten vittu me voitiin hävitä tuo vitun kaksintaistelu? Meillä oli koko vitun... Sound muted. On taas hetkeksi pois. 2-3-3-4-3. No niin, se oli arti. 7-7-7-6-7-7. Joo. Sound resumed. En tiedä, mihin ne mukaan lenteli. Mäkin 3 kuulaa omilta. Arti Gregion ja tää on mielestäni. Ne vitoset oli kyllä aika nopea siellä ampumassa. Nyt siellä on sieltä tuuri AX. No, se oli semmonen. Pelataan se joka vaan. Ei pelata kahdella artilla missään tapauksessa. Ei, sano vaan mitä haluat.
Me otetaan... Pidetään... Noin 113 ja 4 kappaletta. Sitten me otetaan kraanoja 2. No. Mä voin ottaa kans, jos se... Kyllä multa löytyy. No sitten jo. No siellä oli jo 2. Aha, okei. Okay. Mitäs sitten? Sitten meille tulee 3 pättiä. Loput ryssä medikkaa. No, eikö se 5/5? Huikea jakko, kyllä. Se vekaa siellä edellisestä pelistä, että jo, just kun se hyppäsi se niitten pätti sinne koloon, niin joku meidän medi heitti jaikot tiskiin minun eesä ja ei päästy heti tappamaan sitä pättiä pois sieltä. Täällä käy lyökö sitä jaikoa medeillä, kun pusketaan. Ampuu, niin siinä voi ihan pikkusen hiastaa, mutta ei pysähdy. Ei, mutta siis ei ollut yhtään kohteita. Oltiin vielä vuoken toisella puolella. Taas sitten mihin mennään. Tää on kyllä Arctic jo tänään ollut kyllä meidän huono kartta. Yes, eli 113 tuonne ryssämedikoiden kanssa. Kranwageni kans pätti tuohon. Ja sitten... Niin yksi pätti tuohon ja pidetään 2 muut pättiä vielä reservissä. Mihkillä ryssä meni? Ei, kromeva. Koko muu porukka tonne. Olisikohan se heittolaukauksen paikka vai... Vai ajaa tulematta valoihin, niin tosta lävitse. Sieltä tulee pätti ainakin. Kun se pätti nappaa tosta kohtaa nuo valoihin. Kävi se sen verran ylhäältä. Sorry. Olikohan se niinku oma, eikö se oli GC, mikä kopin mä nappasin. Ai ai, sanotaan nyt, hyvä paikka oli pommituksella, mut osu vaan huonosti. Nyt vaan kaikki tuohon haastamaan. Pätit, lähtekää haastamaan tuo pois. 3 pättiä sillä. Yks kuulu. Ekro lataa. Pommitus perään. Nyt sitten pari ryssä medikkaa tuon pätin kimppuun. Ala korotaa vielä. Lataa. Käänny jo pari. Ekro hataa se kahdestaan se lataa ihan jos. No objekti saa kyllä. Nyt sitten ryssä medit ja pätit käppäämään. Tökitys. Loippa ne menikka siitä. Maturi itellä. Sota vielä 15. Okei, meillä on 2 objektia. Mua 2 objektia pitäis tulla tänne. Kuire ja matriksi. Vai oliko nyt käppihaku? Okei, se on. Okei, se. Olemme käpille nappaleista. Kaikki ne kääntyi takas.
Ei kyllä tuu käppi onnistuu vaikkas. Pitää vaan ampua josta. Ja se on 40 koira. Jos saat räkkeihin, niin se olisi paras. Hyvä. Eivät saaneet. Mhm. Jämptiks meni? Mut ei riitti. Olisi lähellä. En tiedä mitä reittiä tuonut oli. Kysin kieltämättä. Välillä vähän tuntuu, että kesti kauan. On jo 758. No, ok. Siihen arti kautta pommi. Se alkaa taas. Haluuko maksi vaihtaa karttaa? Jaha. Marching on, standing side by side, and we'll carry on.